jos ei tähän hajonnut nahkat, niin pidä ihmeellisenä. Aika terävää. Tää on myös ihan märkä tää toppi. Tuu spottaa, jos näyttää siltä, mä kuolen. Niin pettä se 6 aamua, se 7. Joo. Ja on se akilleskin myös kyllä hyvä, ei se on jotenkin aliarvostettu. Tänne päin. No näin. Tai se. Joo. Ai vitu likainen. Ota pikkasen syvemmälle, sillä on aika hyvä kriho. Ehkä olis pitänyt putsaa sitä täältä päältä kans. Joo, ne on kaikki, kato, mie harjasin kaikki tältä puolelta sinne. Thanks guy! Ohi! Vähän jäi vajaaksi. Vajaaksi? Joo. Aha, sit voikin lähteä kuten. Se näytti ihan siltä, että se tikkari olisi tota... Joo, se on vähän sen... Loppuuko se kesken? Loppu. Joo. Hämää. No niin, toho. Saatana. Suolaa! Eikö oo mitään? Mama! Mama! That's it. Rähvi. Tää on tullut aivan liian hiljus. Siihen jos pääsee, niin se on... Siinä on. Se loppuu ihan eetty. Joo, kyllä toi pumppi on se juttu. Niin kun miehet mulle kertoivat. Kelin tässä vesisateella, että jatkais tähän vasemmalla silleen näin. Joo. Ei se saatana sit taas. Sit taas kun ei oo niinku just jalkoja tällä puolella vastassa, niin se niinku... Niin. En tiedä helvettä. Ei oo sit pysty vetää, sattuu liikaa. Kyllä se siihen nousee. Mä pitää vähän saada painettua kroppaa ylös. Joo. Tähän ei minkään maan betavideo ollut. Nyt on. Fucking diamonds. Ai.
aika kova liikkuvuus sulla. Se on niinku edes liikkuvuudesta kiinni. Ei se oo, koska ei se niinku minullakaan. Mulla on nolla liikkuvuus. Mä pääsen tähän, niin tässä on niinku mitään ongelmaa. Joo. Tossa on ihan helppo olla. Vasen jalka pitää olla. Mut se, kun siinä pitää ihan hetki saa painoa siihen vasuurille, ei kun mitään tässä ei nähdä. Se on joo. Nyt jotenkin tuntuu, että ei vaan kestä noissa käsissä. Kuka maata. Tuo ei heittää ihan suoraan ulos. Joo, mä lähden hakemaan tota. Sä vissiin saat oikealla jalalla jotain. No, se vahingo on se. Kun näin on pieni ainakin jotain. Hyvää maa. Mä ois vetänyt ja tuntuu pahalta torvalta. Ajatuskin. Tuossa voisi olla vaihtoehto, että aloitukset riittyy. Sitten saat vähän tolleen pinchi. Tää on ihan hyvä. En mä niinku... Mä saan sinne sen otteen, mutta en mä kun pieni tekee kiinnostus lähtee rykiin siitä. Sattuu niin paljon nahkaa. Mut okkari olisi kiva, jos se olisi suorana. Niin no se ei oo. Mut tota, mä luulen, että heel hookikin voisi olla tässä. Mikä on siihen? Tässä on vähän tämmönen kuppimainen muoto. Ihan voisi ehkä saada. Oho. Pitäis ai ihan helvetimainen kompleksi olla siihen. No, jaloilla. Sehän siellä. Täällähän se menee. Kyllä siihen saa jotain. Kyllä siihen saa. Siinä on hyvä. Au! Taaks. Se oli jo siellä. Ehkä mä koitan tosta vielä ton lopu. Tarvitsis saada se tonne. Joo. Ei siitä puutu enää kuin se yksi muuvi. Tää on pinchi. Hyvä, ettei menny moi kameralle. Tää on pinchi. Tohon peukku hei. Muuttuuhan miljoona kertaa paremmaksi. Iku. Vittu kun ei se vaan niinku... Mä lähden heti heijaa ulos, kun mulla ei tää lukko pidä. Joo. Siihen se on vielä pidä. Tolke. Ei vaan nouse toi käsi. Joo. Joo. Voi vittu! Ei, oli niin hyvin siellä. Yksi kerta vielä. Get up, stand up. Tää ei tästä enää. Joo. Kama. Yes. Pidä. Hyvä. No joo. Aika nättiä. Showmies on aina showmies, kun voisi paistaa.